Thank you.
Tää on erilainen, kyllä täällä huomaa sen lentoradan. Kyllä tää on hidas, niin tää on hitaampi. Mitä? I saw you were fumbling your shoes all the time. What is it telling you? Mä oon nähnyt niin tuostuneena, kun sä tuossa lopussa pääs potkimaan sitä maailmaa ikinä ennen.
Thank you.
tarkoittaa niinku